Moi! Miksi mua ei enää pelota jutella tuntemattomien kanssa? Kun mä olin nuorempi, niin mua jännitti usein aika paljon jutella tuntemattomille. Tää oli tosi tärkeä muutos mun ajattelussa. Kun mä tapaan uuden ihmisen, niin mä en keskity enää liikaa itseeni. Ja mä kerron myös, miten mä teen sen. Ennen mä kysyin enemmän tällaisia asioita itseltäni. Kunnioittaako toi ihminen mua? Miten mä voin tehdä häneen vaikutuksen? Onko mulla tarpeeksi hienot vaatteet? Onko mun parta tarpeeksi siisti vai näytänkö mä peikolta? Kyllä mä välillä yhä olen huolissani esim. Mun parrasta ja vaatteista, mutta mä en keskity liikaa niihin. Mä mietin, että mitkä asiat on tärkeitä tuolle henkilölle. Minkälaisia tavoitteita hänellä on, minkälaisia haasteita hänellä on. Mä saatan kysyä niistä suoraan tai epäsuorasti, riippuu tilanteesta. Jos joku mainitsee, että hänellä on teini-ikäinen lapsi, niin mä saatan sanoa, se on varmasti myös mielenkiintoista aikaa. Ja sitten ihminen kertoo tai ei kerro hänen teinistä. Mä saatan sitten puhua, minkälaista mun elämä oli teini-iässä. Mun mielestä on muuten tärkeää puhua välillä myös noloista tai kipeistä asioista. Se saa usein toisenkin ihmisen vähän avautumaan ja puhumaan vähän syvemmistä asioista. Monesti ihmiset luonnollisesti mainitsee heille tärkeitä asioita, jos mä kysyn, että mitä sä aiot puuhata viikonloppuna, tai jos mä kysyn, että miten sä lataat akut töiden jälkeen, tai miten sä tunnet tämän juhlan järjestäjän. On tärkeää kyetä huomaamaan, mitkä asiat on mahdollisesti tärkeitä tälle henkilölle. Ja sitten kun mä vähän tiedän, mitkä asiat on tärkeitä tälle henkilölle, mä valitsen puheenaiheita, jotka kiinnostaa tätä henkilöä. Koska jos mä puhun aiheista, jotka ei kiinnosta tätä henkilöä, niin hänellä on todennäköisesti tylsää. Tai hän ajattelee, että no okei, puhutaan vain niistä asioista, mitkä on sulle mielenkiintoisia. Ja sitten hän kävelee vain pois, kun hän keksii jonkun hyvän tekosyyn. Aina ihmiset ei kuitenkaan kerro, että mitkä asiat on hänelle tärkeitä. Jotkut on tosi varovaisia tuntemattomien kanssa, mikä on ymmärrettävää. Kun mä tapaan uuden ihmisen, niin pitkien tarinoiden sijaan mä teen näin. Yleensä mä itse en puhu yli 10 sekuntia kerrallaan. Miksi mä teen niin? Ensinnäkin mä en todennäköisesti vielä tiedä, mitkä asiat kiinnostaa tätä henkilöä. Toiseksi, vaikka mä puhuisin asiasta, mikä kiinnostaa häntä, niin mä saatan tietää siitä vähemmän kuin mun uusi kaveri. Eli mä saatan mansplainata. Mä saatan mansplainata esim. Kielitieteestä kielitieteilijälle tai hyvin kokeneelle kielen opiskelijalle. Onko sulle koskaan käynyt niin? Mulle on. Siksi mä usein liitän mun lauseisiin myös sanat niin kuin sä varmaan tiedät, tai kuten sä ehkä tiedät, tai jotain sellaista. Tässä on myös yksi syy, miksi mun on helpompaa aloittaa keskusteluja tuntemattomien kanssa. Mä en pelkästään keskity muhun tai toiseen henkilöön. Mä katson enemmän myös, mitä ympärillä tapahtuu. Jos me ollaan kaupassa, niin mä saatan huomata, että mitä epätavallista täällä on myynnissä. Jos lähellä on luontoa, niin mä saatan ottaa puheeksi jonkun asian luonnosta. Mä luulen, että mä kysyn aika usein alitajuisesti itseltäni, että mitä hauskaa mun ympärillä tapahtuu.
ja mä alan puhumaan siitä. Joskus ihmisillä on myös vaatteita tai pinssejä ja muuta sellaista. Ne voi kertoa hänen lempibändistä tai elokuvasta. Niistä voi syntyä mielenkiintoinen keskustelu, vaikka mä en olisi itse nähnyt sitä elokuvaa. Tai vaikka mua ei edes kiinnostaisi kauheasti koko elokuvan genre. Ennen mä olisin ajatellut, että no en mä tiedä juuri mitään Star Warsista. En mä voi puhua siitä. Nyt mä ymmärrän, että se on vain keskustelun alku. Todennäköisesti keskustelu siitä asiasta johtaa uusiin asioihin. Todennäköisesti me löydetään jotain yhteistä. Jos hänellä on kello tai älykello, niin niistä voi kysyä jotain. Jos mä huomaan, että jollain on tatuointi, niin mä kysyn joskus siitä. Mun kokemuksen mukaan voi ottaa puheeksi pian jopa joitain vähän vaarallisia aiheita, jos muistaa yhden tärkeän asian. On tärkeää muistaa, että ei tuomitse mitään häneen liittyvää, varsinkin jos ei tunne tätä ihmistä vielä. Muuten antaa todella huonon vaikutelman itsestään. Meidän pitää myös muistaa, että me voidaan tuomita ihmisiä myös meidän ilmeillä ja kehon kielellä. Pitkä tuijotus, ylimielinen kulmakarvan nosto, vääränlainen naurahdus tai hymy väärässä paikassa. Kannattaa olla vähän varovainen tällaisten asioiden kanssa. Ihmiset inhoaa sitä, että heitä tuomitaan. Miltä se tuntuu susta? Ihmiset ei halua, että sä olet hänen kanssa samaa mieltä. He haluaa, että heitä ymmärretään. Monilla meistä on myös tapa korjata virheitä, jos joku sanoo jotain, mikä ei ole totta tai mikä ei ole meidän tietojen mukaan totta. Mäkin tein sitä ennen enemmän. Jos on juuri tavannut jonkun, niin sitä ei kannata tehdä, ainakaan paljon. Ensin on tärkeämpää luoda jonkinlainen yhteys. Sen jälkeen ihmiset kuuntelee enemmän sun korjauksia. Korjaukset ja parannusehdotukset sinänsä voi olla tosi arvokkaita asioita meille ihmisille, jos sä tiedät, mistä sä puhut, ja jos korjattavissa oleva asia on oikeasti tärkeä tälle henkilölle. Mutta jos niitä tekee liian aikaisin, niin voi antaa itsestään vähän ylimielisen vaikutelman. Ja on tärkeää antaa palautetta kunnioittavalla tavalla. Jos antaa kritiikkiä, niin on tärkeää tasapainottaa sitä kehumalla tätä henkilöä myös. Kun juttelee ihmisten kanssa, niin siinä tarvitaan muutamaa taitoa, jotka vähitellen kehittyy. Mitä nämä taidot on? Kyky huomata asioita, kehon kielen lukeminen, mitä kysyä missä tilanteessa, selkeä puhuminen. Mitkä muut taidot on sun mielestä tärkeitä silloin, kun tutustuu uusiin ihmisiin tai silloin, kun syventää ihmissuhdetta? Niin nämä kaikki taidot vähitellen kasvattaa itseluottamusta. Vuosien varrella mulle on kehittynyt sellainen itseluottamus, että kun mä tapaan uuden ihmisen, niin mä voin sanoa itselleni näin. Todennäköisesti meillä tulee olemaan suht miellyttävä keskustelu. Se ei ole varmaa, mutta se ei ole aina tietenkään pelkästään musta kiinni. Joskus ihmisillä on vain tosi huono päivä tai heillä on vaikea tausta, mutta usein se itseluottamus saa toisen ihmisen rentoutumaan vähän enemmän.
koska meidän tunteet vaikuttaa muihin, joihinkin enemmän, joihinkin vähemmän. Sitten kun on kasvattanut näitä sosiaalisia taitoja ja osaa rentoutua enemmän ihmisten kanssa, niin se voi jopa muuttaa identiteettiä. Nolo tai vaivaantunut muuttuu vähitellen sulavaksi tai rauhalliseksi uusien ihmisten kanssa. Mahdollisesti ihminen, joka oli ennen ujo, ei ole sitä enää. Hän saattaa olla introvertti tai lievästi autistinen, mutta hän voi mahdollisesti silti ymmärtää ihmisiä paremmin kuin niin sanottu tavallinen ihminen tai neurotyypillinen ihminen. Hän voi silti kyetä keskustelemaan taitavammin ja miellyttävämmin kuin keskimääräinen henkilö. Tietenkin joillain voi olla syvempiä haasteita. Jotkut voi tarvita jonkinlaisen ammattilaisen apua, että sosiaaliset tilanteet helpottuu. Tai ammattiapu voi nopeuttaa kehitystä tässä asiassa. Kun mä olin nuorempi, niin mä puhuin vähän epäselvästi välillä. Mä en ymmärtänyt, että meidän ääni on kuin soitin, jota me voidaan harjoitella. Puheessa on monta asiaa, mitä voi säätää. Melodia, äänen paino, nopeus ja nopeuden vaihtelut, rytmi, hengitystekniikka. Myös mulla on paljon opittavaa tässä aiheessa. Mä uskon, että ääneen lukeminen voi olla yksi asia, mikä kehittää äänen käyttöä. Jotkut sanoo, että laulutunnit parantaa myös puhetaitoa jonkin verran. Mä uskon tohon. Mä olen huomannut, että laulua harrastavat henkilöt puhuu aika selkeästi ja kuuluvasti. Meidän pitää muistaa, että kaikki tekee virheitä keskusteluissa. Joskus mäkin sanon jotain tyhmää. Ei pidä piiskata itseä liikaa niistä. Virheistä oppii. Ne voi olla tosi tärkeitä oppitunteja meille. On tärkeää myös osata sanoa anteeksi. Joidenkin perheissä se on kuulemma vähän ufo-sana. Sitä ei sanota koskaan. Ehkä siksi jotkut käyttää sitä sanaa niin harvoin tai ei ollenkaan. Jotkut ei myöskään pyydä anteeksi sen takia, että he pelkää, että tämä loukattu henkilö ei anna heille anteeksi. Totuus on se, että tavalliset ihmiset antaa kyllä anteeksi aika usein, varsinkin jos sun rikos oli suht pieni. Esim. Jos sä jätät isot jarrujäljet sun tyttöystävän vessanpönttöön. Mä luulen, että jos sä olet muuten hyvä tyyppi, niin moni nainen antaa sen anteeksi. Varsinkin jos lupaa parantaa tapansa. On tietenkin parempi oppia muiden virheistä niin paljon kuin mahdollista. Siksi kannattaa kuunnella asiantuntijoiden vinkkejä näissä asioissa. Mutta voi olla vaikeaa oppia virheistä, jos ei huomaa, että on tehnyt virheen. Meidän on hyvä myös osata lukea ihmisten kehon kieltä. Muun muassa Vanessa Van Edwards ja Joe Navarro on opettanut mulle tätä asiaa, vaikka mulla on varmasti yhä paljon opittavaa. Mä sanoisin, että on suht helppoa oppia huomaamaan, onko toinen ihminen rentoutunut vai hermostunut jostain syystä. Pienet muutokset kehonkielessä saa meidät näyttämään myös vähemmän uhkaavilta. Kannattaa pitää päätä vähän kallellaan, kun kohtaa uuden ihmisen. Silloin kun
ihminen on vihainen tai ärsyntynyt, niin pää nousee pystyyn. Se voi tuntua vähän uhkaavalta muista ihmisistä. On myös tärkeää pitää kädet näkyvillä mahdollisimman paljon. Syy on se, että ihmiset vaistomaisesti ajattelee, että kädessä voi olla ase tai jotain muuta vaarallista. Mä otan myös aurinkolasit pois, jos mä tapaan jonkun ekaa kertaa, tai jos se on muuten vain tärkeä tilanne. Mä olen töissä päiväkodissa, ja silloin kun mä kohtaan lapsen vanhemman, niin mä otan aurinkolasit pois. Sä arvaat varmaan miksi. Tosin nykyään mä käytän enemmän rumaa lippistä, kun on tosi aurinkoista ja kun ei ole talvi. Mun etiopialainen perheenjäsen sanoo, että mä näytän TEF-kauppialta siinä lippiksessä. Kehon kielestä pitää sanoa myös tämä. Tietty ainakin pieni hymy on myös ystävällinen ele, joka nostattaa tunnelmaa. Vähän samalla tavalla kuin itseluottamus, miellyttävä kehonkieli aiheuttaa usein positiivisen kierteen. Ihmiset on rennompia, sen myötä mä olen vieläkin rennompi. Tässä on yksi syy, miksi keskustelu uuden ihmisen kanssa voi olla epämiellyttävä. Me ei tiedetä, milloin se keskustelu loppuu. Alkaako se seuraamaan mua tai jotain sellaista. Siksi, kun kohtaa uuden ihmisen, niin on hyvä sanoa pian, että mä menen pian tähän tapahtumaan tai mä menen katsomaan pian jalkapallomatsia kaverin kanssa tai jotain sellaista. Sun ei tarvitse valehdella. Kyllä yleensä ihminen voi mennä jonnekin. Aikaraja saa ihmisen rentoutumaan enemmän. Hyvät kysymykset ohjaa usein keskustelun mielenkiintoisiin asioihin. Osittain niiden ansiosta mä odotan keskusteluja innolla, koska mä tiedän, että usein mä opin uusia asioita niistä. On mielenkiintoista oppia tuntemaan ihmisiä. Kaikilta voi oppia jotain, jos osaa kuunnella heitä ja jos osaa kysyä hyviä kysymyksiä. Mä olen listannut hyviä kysymyksiä jo mun muissa videoissa. Mä laitan tämän videon kuvaukseen linkkejä niihin. Vanessa Van Edwards puhuu joissain hänen YouTube-videoissa, mitä kannattaa kysyä ihmisiltä. Mä suosittelen kuuntelemaan hänen vinkkejä. Mun kielen opiskeluharrastus on antanut mulle paljon kohtaamisia ihmisten kanssa. Se on antanut mulle arvokasta kokemusta. Mä menen välillä häiritsemään turisteja niin, että mä saan puheharjoitusta. Ennen mä kävin myös usein kielten opiskelutapahtumissa. Samalla kun opiskelee vierasta kieltä, niin oppii myös niiden maiden kulttuurista. Joskus ne on hauskoja tarinoita, mitä voi kertoa jopa muille suomalaisille. Kuten mä sanoin, mä olen töissä päiväkodissa. Siellä mä olen tottunut myös tapaamaan monia ihmisiä. Siellä mä olen saanut myös paljon harjoitusta tässä asiassa. Jos susta tuntuu siltä, että sä tarvitset lisää harjoitusta, niin voi olla hyvä harkita, että tekee välillä jotain työtä, missä tapaa enemmän uusia ihmisiä, jos mahdollista. Tai ehkä sä voit aloittaa uuden harrastuksen, johon liittyy joku usein toistuva tapahtuma. Ja sä voit ottaa jonkun tavoitteen, että aina kun sä meet siihen tapahtumaan, niin sä yrität jutella vähintään 2 uuden ihmisen kanssa, tai mikä ikinä onkaan sopiva määrä sulle. Kun mä olin opiskelija, niin mä menin opiskelijaravintoloissa
usein sellaisiin pöytiin, joissa oli joku tuntematon, ja mä aloitin keskustelun ruuasta tai mä kysyin, että oletko sä opiskelija ja mitä sä opiskelet. Mun ikä alkaa lähestyä 40. Yksi hauska asia siinä on se, että nykyään mulla on aika paljon kokemuksia, joista mä voin puhua. Mä olen myös kuunnellut kohtuullisen paljon muita ihmisiä, heidän haastatteluja. Mä olen lukenut jonkin verran kirjoja ja lehtiä ja uutisia. Mulla on myös ystäviä ja perhettä, jotka on eri alojen asiantuntijoita. Näiden asioiden ansiosta mulla alkaa olla aika suuri määrä ajatuksia ja muistoja, joista mä voin keskustella, tai mä voin kysyä niistä. Onko totta, että ... Jos sulla ei ole vielä paljoa kokemuksia ja tietämystä, niin sä voit silti olla hyvä kuuntelija. On tietenkin tärkeää, että sun elämässä on ihmisiä, jotka kuuntelee sua. Kun sä kuuntelet muita, niin ainakin osa vastalahjana kuuntelee myös sua. Tai siksi, että kyllä viisaita, mukavia ihmisiä on kaikkialla. Ei kannata odottaa, että mukavat ihmiset löytää sut jonain kauniina päivänä. Me löydetään niitä helpommin ja nopeammin, jos me osataan jutella tuntemattomille, vaikka ystävyys vaatii tietenkin myös muita asioita. Vaikka tuntuisi vielä vaikealta tutustua uusiin ihmisiin, niin ei saa luovuttaa. Vähitellen se taito kehittyy. On myös helpompaa tutustua ihmisiin tapahtumissa ja internetyhteisöissä, kun teillä on joku yhteinen kiinnostuksen kohde, vaikka samanlainen musiikkimaku tai sama kieli, mitä te opiskelette. Niin on tärkeää, että meillä on ainakin muutama hyvää ystävää. Se hyvä olo ja turvan tunne, mitä hyvät ystävät antaa, niin se antaa myös hyvää energiaa. Ja se hyvä energia tekee usein myös uusien ihmisten kohtaamisesta vähän rennompaa. Mua jännittää tuntemattomien kanssa juttelu vieläkin välillä, yleensä aika vähän. Jos mä olen tosi väsynyt tai mulla on muuten vähän huono päivä, niin mä ehkä pelkään vähän, että mä annan huonon vaikutelman itsestäni. Mutta silloinkin auttaa, jos mä en keskity liikaa itseeni ja kuuntelen enemmän toista ihmistä. Ja vaikka mulla olisi pieni tunnekuohu, niin mä voin silti keskittyä siihen, että mulla on miellyttävää kehon kieli päällä. Pää vähän kallellaan ja kädet näkyvissä ja rauhalliset liikkeet ja ainakin pieni hymy. Mä olen ymmärtänyt niin, että meidän tunteet vaikuttaa meidän kehon kieleen, mutta myös meidän kehon kieli voi rauhoittaa meitä. Nykyään mä tunnistan myös mun tunteita vähän enemmän ja mä hyväksyn ne tunteet. Mä olen lukenut, että jos tunnistaa omat tunteensa, niin ne yleensä vähän laantuu. Vuosien varrella mä olen myös oppinut, että miten mä voin rauhoittua helpommin. Mä teen sen esim. Kirjoittamalla päiväkirjaa tai menemällä kävelylle. Jos mä olisin oppinut näitä taitoja jo aikaisemmin, niin mä olisin varmaan joku rakettikirurgi ja mulla olisi 15 lasta, joita mä en tuntisi. Nyt mulla on vain yksi lapsi. Mitä mieltä sä olet tästä aiheesta? Kaikenlaiset kommentit ja kysymykset on hyvin
tervetulleita. Myös YouTube tykkää niistä. Toivottavasti nähdään taas. Moi moi!